Talouselämän pääkirjoitus. Maastamuutto on ongelma. Maahanmuutossa on ongelmia, mutta myös maastamuutossa. Ilmiöstä nimeltä maasta pois muutosta puhutaan kovin vähän. Meillä on aivovuotoa ja naisenergian menetystä, koska ne valuu pois Suomesta. Tässä niistä hiukan juttua. Maastamuutosta voi tulla Suomelle ongelma, jos nuoret lähtevät lämpimään. Jos täällä lämpenisi, niin nuoret eivät enää pakenisi kylmyyttä. Nyt suomalaiset nuoret miettivät, että kannattaako täällä pysyä, kun muualla on niin paljon mukavammat säät. Ilmeisesti muualla sää on parempi eikä ilmastonmuutoksestakaan ole haittaa. Eli toivomme Suomeen lämpenemistä, jotta nuoret eivät muuttaisi pois. Onhan tuo kylmä ilmasto syynä monen nuoren maastamuuttoon. Mutta keskitytään nyt toisenlaiseen maastamuuttoon. Eli kylmää ilmastoa etelään pakenevien sijaan, Suomen surkeita työoloja ja surkeaa palkkaa Ruotsiin ja Norjaan pakeneviin. Maastamuutto on yksi Suomen suurista ongelmista. Koulutetut muuttavat pois Suomesta, esimerkiksi juuri Ruotsiin ja Norjaan. Eli meitä vaivaa pitovoiman puute. Me jäämme tässä muuttovirrassa maastamuuton takia nyt pahasti tappiolle aivojen ja naisten osalta. Nyt tänne houkutellaan kaukomailta työvoimaa, vaikka Suomessa on yli 200 000 suomalaista ilman työtä. Oikeastaan 250 000 työtöntä. Ja EU:ssa on yli 20 000 000 koulutettua työtöntä. Siis EU:ssa on 4 kertaa enemmän työttömiä kuin Suomessa on ihmisiä. Miten heitä ei saada houkuteltua Suomeen töihin, jos kerran töitä on tarjolla? Mutta ei, tänne halutaan kaukomailta ihmisiä. Tätä suomalaisten ja eurooppalaisten työntekijöiden hylkimisilmiötä kutsutaan myös xenofiliaksi. Sitten kaukomailta tulevat koulutetaan täällä veronmaksajien rahoilla, mutta lopulta hekin muuttavat pois, sinne jonnekin, Ruotsiin ja Norjaan, siellä kun on parempi. Ruotsissa ja Norjassa hoitajan tilille jää kuukaudessa 600–2000 euroa enemmän. Mutta pehmeä johtaminen voi olla jopa palkkaa tärkeämpi syy lähteä Suomesta. Ostamme siis laastarin tähän mukatyövoimapulaan, mikä ei tietenkään parane itse sairautta. Sairaus on se, että kuten suomalaiset, niin myös tänne tuodut ja täällä koulutetut ulkomaalaiset muuttavat lopulta täältä pois, jos he eivät viihdy täällä. Tässä hyvä esimerkki. Suomeen palkataan lisää sairaanhoitajia Espanjasta. Rekrytointi ulkomailta on yksi keino paikata hoitajapulaa. Sitten mainostetaan, kuinka Suomeen tulleet espanjalaiset sairaanhoitajat viihtyvät työssään hyvin. Tämä selviää Vaasan ammattikorkeakoulussa valmistuneessa opinnäytetyössä. Vaikka puutteitakin löytyi. Tulosten mukaan kehittämistä on erityisesti lähtömaan koulutuksessa. Ja sitten lopulta eivät viihtyneet, lähtivät kotiin tai Lontooseen. Syynä pois lähtöön oli maan kalleus, suomen kielen vaikeus ja kylmä ilmasto. Nyt sitten Suomeen hammutaan filippiiniläisiä sairaanhoitajia, mutta viihtyvätkö hekään lopulta Suomessa, jos parempaakin on tarjolla? Filippiiniläiset ovat ihan hyvä vaihtoehto, mutta eivät hekään täällä jaksa pysyä, jos eivät muutkaan pysy. Eivät he tyhmiä ole. Me jäämme tässä muuttovirrassa maastamuuton takia nyt pahasti tappiolle, ja ehkä kaikkein suurin huolenaihe on se, että enemmistö maastamuuttajista, eli maasta pois muuttajista, on suomalaisia naisia. Nuorten osalta poismuuttajista naisia on jopa yli 60%. Meidän pitäisi saada vähennettyä maastamuuttoa, etenkin meidän pitäisi saada vähennettyä nuorten naisten maastamuuttoa. Puhutaan, kuinka meillä on vauvapula, eli syntyvyysongelma, ja sitten kohta meillä on tätä menoa pian naispulakin. Lähes 70 000 koulutettua suomalaisnuorta on muuttanut pois Suomesta viimeisten 10 vuoden aikana. Suurin osa heistä on ollut naisia, eli yli 60%. Viimeisin ongelma on hoitajien pako, ja etenkin naishoitajien pako. Osa voisi tulla takaisinkin, jos työolot parantuisi. Mutta ihan heti ei näy valoa tunnelin päässä. Uupuneet hoitajat pakenevat alalta. Raha on se, millä alalle palataan, ja sitä on löydettävä. Nyt tietysti vihervasemmiston taholta sanotaan, että onhan tänne tullut tilalle koulutettuja moniosaajia. Mutta nämä maahan muuttaneet moniosaajat eivät ole korvanneet maasta muuttaneita oikeita osaajia.
Tässä koulutettujen muuttoliikkeessä Suomi jää pahasti miinukselle joka vuosi. Tässä puhutaan muutaman tuhannen koulutetun ammattilaisen nettomenetyksestä joka vuosi. Suomi menettää osaajia. Ja juu, nuorista maastamuuttajista on naisia keskimäärin 60% ja maahan muuttaneista on miehiä keskimäärin jopa 65%. Ja viime vuosina maahanmuuttajista on entistä useampi ollut miehiä. Tässäkin on siis ollut pieni epätasapaino ja se koko ajan pahenee. Meillä on aivovuodon lisäksi naisenergian vuotoa ja sekin on kiihtyvää vuotoa, eikä mitään kuukautisvuotoa, vaan kyse on ulkomaille Suomen kurjia oloja pakenevista naisista. Miksi kohtelemme naisiamme näin huonosti, että he pakenevat maasta? Koulutettuja naisia muuttaa ihan liikaa pois maasta. He ovat suuri menetys suomalaisten hyvinvoinnille. Otetaan esimerkkinä Viro, joka on nopeiden muutosten maa. Aiemmin Virossa oli ongelmana aivovuoto muun muassa Suomeen. Virosta pakeni koulutettuja, etenkin naisia, kun Suomi vie Viron uudet lääkärit. Sitten Viro alkoi kampanjoida aivot kotiin, eli koulutettuja ja tuottavia virolaisia alettiin kutsua takaisin kotiin. Virolaisten paluumuutto on kasvanut runsaasti. Maa kilpaileekin nyt Suomen kanssa samoista osaajista. Nyt tuo aivojen virta on Virossa kääntynyt takaisin kotiin. Lisäksi Viro maksaa vauvarahaa varsin rohkeasti. Viro on laskenut, että se kannattaa. Nyt jopa suomalaisia osaajia muuttaa Viroon. Viro on noussut parissa vuosikymmenessä Suomen rinnalle ja PISA-tuloksissa ja syntyvyydessäkin jo Suomen ohi. Viron nuoriso ei voi pahoin eikä ole ilmastopeloteltu hermoraunioksi. Virossa nuoret menestyvät. Ja hoitajapulaan työperäinen maahanmuutto ei tuo ratkaisua. Se on vain pieni laastari, koska ongelmana on kielitaidon puute. Tämän saman toteaa työ- ja elinkeinoministeriö. Työperäinen maahanmuutto voisi ratkaista vain pienen osan sairaanhoitajapulasta. Mutta miksi Suomi ei halua aivojaan takaisin? Sen sijaan Suomi hamuaa tänne kaukomailta laastareita, jotka lisäksi tuovat mukanaan kulttuurin, joka pahimmillaan vierastaa länsimaista ja suomalaista kulttuuria. Laastareita, jotka eivät edes halua kotoutua. No pois lukien siis Filippiinit, tuo Aasian ainoa kristitty maa. Ja pian meillä alkaa suomalaisten aivovuoto myös Viroon, koska siellä on turvallisempaa kuin täällä, kun tänne saapuu kulttuuri, joka Ruotsissa jo jyllää jengitoimintana, palavina autoina, päivittäisinä ammuskeluina ja yöllisinä räjähdyksinä. Suomella on nyt aivot narikassa ja narikkalappu hukassa.